ottaa tosta yle. Otetaanko? Kato mitä ihania. On tossa kiuja. On. Otetaan, kerätään tuo kukkasia vähän. No on tää taas kiuja. Nyt sä kerää muuta. Meillä tuu kattoo miten pikkunen auringon kukka. Katso sä. Niin pikkunen. Voinko se leikata mun? Voin. Voin leikata sen. Katsotaan mitä tossa pieni on. Ihana. Mitä tossa on toinen pieni auringon kukka. Näitä pieniäkin. Aika nuo kyssi pieni. Äiti antaa. Kut kut kut. Tän täytä tonne. Onko tää laittaa? Missä toinen pieni? Se toinen pieni on kanssa. Keitä minä liikaa? Pois rattaista, otetaanko se syliin? Kuppas. Tykkääköhän nukkekin auringon kukista? Siinä kukassa lampia, se näkyy. Mehiläisiä. Laitetaanko Nalle tänne kukkakoriin? Karhut tykkää hunajasta ja mehiläiset tekee hunajaa noista kukista sille. Me vein pois. Se syö siitä kukasta. Kerää mettä. Laitetaanko nukke takaisin tänne rattaisiin nukkumaan lämpimään? Joo. Noin. Kyllä peitto päälle. Käsi voi jäädä noin alle. Vielä lepäilee. Se vielä lepäilee. Lepäilee. Me viedäänkö kukat kotiin? Joo. Otatko sä nuke vai otatko sä äiti nuke? Äiti, mä en voi sitä työntää. Tässä hiekassa on vähän vaikea työntää. Tää on sen verran pehmeät ja haluat, että äiti ottaa sen.
ihanaa päästä polttaa taas takkoja. Meillä ei tänä vuonna vielä poltettu kertaakaan muuta kuin lämmitetty leivinuunia kerran, mutta muuten ei olla poltettu, niin musta se on ihanaa. Rakastan sitten petulessa, tulee se tunnelman. Ja sit se on jotenkin erilainen lämpö kuin tämmöisestä ilmalämpöpumpusta tuleva tai jostain patterista tuleva lämpö. Se mitä takasta tulee. Meillä on nyt ollut viime päivinä perheessä flunssaa. Albertin koulussa pyöri semmonen nuhaflunssa. Ja käytin koronatestissä ja se oli negatiivinen, mutta se sairastutti ensin Albertin ja sitten Venman ja sitten Denniksen. Ja mä oon säästynyt vielä. Ja sitten oli, nyt tänään huomattiin, että Huukollakin iltapäivästä nousi lämpö, että se otti sitten Huukonkin. Että Albert oli koko viikon pois koulusta, että se ei voinut mennä taas viikkoon kouluun, että vaikka se jalka voi jo paremmin, on se vielä auki se haava siinä, mutta se pystyy kuitenkin kävellä ja toimimaan sen kanssa. Mutta nyt se on joutunut olemaan viikon sitten flunssan takia pois koulusta. Aika paljon ollut pois, että se on ollut yhteensä nyt, mitä se oli, 3 päivää, eli keskiviikko, torstai, perjantai silloin alkuun. Ja nyt se oli 3 päivää koulussa, koska oli noita sairaalakäyntejä. Niin se ehti olla 6 päivää ollut tänä vuonna koulussa. Että aika paljon poissa. Syttyyköhän tää nyt vai ei, kyllä se siellä palaa vielä siellä sisällä. Näyttää vain siltä, että se ammuu, kun ne paperit palaa siitä pois, kun mä sytytään tuolla meidän sanomalehdillä. Niin näyttää, että se sammuu. Kyllä se palaa. Kun laitetaan lukut kiinni, niin saa siellä rauhassa. Tää on vähän huono tää yksi. Tämmönen tuuletusaukko, se ei meinaa pysyä auki. Noin. Ja tänne kun kävelee ohi ja vähän lattia tärisee, niin se pamahtaa kiinni. Mä ostin tämmösen ihanan korin, kun meillä oli tässä semmoset puutarhakirppikset. Ja sit mä laitoin sinne sisälle kannun, että mä sain sen korin, tämmösen kukakorin tehtyä siitä. Mä luulen, että mä pitää siirtää se vähän kauemmaksi, kun laitoin takan päälle, koska kukathan ei tunnetusti tykkää semmosesta lämmöstä. Mut se on musta ihana. Musta siitä tuli tosi kiva näköinen. Se näyttää Nallelta. Mistä saa syötiä? Haluatko täytyy leikkaa sulle siitä paloja? Mitä yötä mustikan tuosta? Teit sä isin kanssa pannukakkua? Joo. Joo. Ei mustikan tuosta ottaa. Ota vain. Haluatko täytyy leikkaa sulle paloja siitä? Joo. Näitä pystyy syödä. Joo.